Tervehdys kanssakulkijat, ystäväiset, tutut ja tuntemattomat. Tämä on kirjoittanut 13.7.2025 ja ajattelin nyt sen lukea teille. Minulla on tapana aloittaa jokainen aamuni lukemalla Raamattua, eikä siitä ole kauankaan, kun luin Raamattua silloin tällöin mihin aikaan tahansa, enkä edes joka päivä. Tunsin siitä piston sydämessäni, koska tiesin myös, miten tärkeää on aloittaa päivänsä hiljentymällä, rukoilemalla, kiittämällä Jumalaa ja lukemalla Raamattua, pyhää sanaa, ottaa vastaan opetusta ja armoa pyhimmän totuuden läsnäolossa. Sillä on merkitystä, millä ruokimme itseämme aamun ensimmäisinä hetkinä. Se luo perustan jokaiselle päivällemme. Se myös laittaa jokaisessa arkisessakin päivässämme tärkeysjärjestykseen elämämme ja elämässämme olevat asiat. Sillä millä ruokimme itseämme ja tulemme ravituiksi mielessämme, sielussamme ja hengessämme on suuri vaikutus ja merkitys. Luin tänään vanhasta testamentista Jesajaa, ja jossa kerrotaan muun muassa hedelmättömästä viinitarasta esimerkiksi. Ja vaikka kertomukset sijoittuvat toiseen aikaan ja paikkaan, Jerusalemiin, ovat ne siinä paikassa ja ajassa, missä itse kukin olemme, mitä olemme ihmisinä ja missä tilassa olemme hengessämme, aina ajankohtaisia, ajasta ja paikasta riippumatta. Luen pienen kappaleen Jesajasta luvusta 5, jakeesta 20-23. Voi niitä, jotka sanovat pahan hyväksi ja hyvän pahaksi, jotka tekevät pimeyden valkeudeksi ja valkeuden pimeydeksi, jotka tekevät karvaan makeaksi ja makean karvaaksi. Voi niitä, jotka ovat viisaita omissa silmissään, ymmärtäväisiä omasta mielestänsä. Voi niitä, jotka ovat urhoja viinin juonnissa, aimomiehiä väkijuoman sekoittamisessa, jotka lahjuksesta julistavat syyllisen syyttömäksi ja ottavat oikeuden siltä, joka oikeassa on. Ensimmäisenä haluaisin sanoa tässä kohtaa, että tuo pieni osa Jesajasta on irrotettu kokonaisuudesta, ja koko Jesajakin on vain pieni osa Raamatun kokonaisuudesta. Usein käytämme jotain pieniä osia Raamatun lauseista ja sanoista irrottaa ne kokonaisuudesta. Usein Raamatusta löytyykin hyviä koskettavia, lyhyitäkin jakeita ja ovat sinällään hyviä jaettaviksi. Usein myös kuitenkin käy ja on niin, että tällöin irtiotettuna kokonaisuudesta Raamatun jakeita ja sanoja, niiden syvällinen merkitys ja ymmärrys niistä saattaa hyvinkin helposti jäädä vajaaksi, eikä tapahdu pyhän hengen avautumista sanalle. Ja on olemassa vaara, että niitä käytetään itselle tai muihin kohdistaan tarkoituksenaan korottaa itsensä taikka osoittaa syyttävä tuomitseva sormensa muita kohden. Itse, jos vain pinnallisesti noita jakeita nyt katson, ensimmäisenä voi tulla ajatuksiin, miten näkee tuota kaikkea itsen ulkopuolella, ja niinhän sitä sielläkin on. Ja tuntuu, että onkin enenevässä määrin tässä ajassa. Meidän mielemme voi saada meidät myös tekemään johtopäätöksiä, että tuo koskee vain tiettyjä ihmisiä, kansakuntia, ryhmiä, maanosia tai valtioita. Mutta tuo koskee meitä kaikkia ihmisiä ja koko maailmaa. Silloin kun Raamatun sana saa meidät katsomaan omaa sielun ja mielentilaamme ja kun koemme sen turvalliseksi Jumalan kasvojen edessä, alkaa sana avautumaan aivan eri tavalla ja sen vaikutus voi olla erilainen. Syyllisyys ja häpeä, joka meissä kaikissa asuu, parhaimmillaan ohjaa meidät Jumalan kasvojen eteen tunnistamaan ja tunnustamaan omat virheemme, heikkoutemme, vajavuutemme, tyhmyytemme, ylpeytemme, ahneutemme ja rikkomuksemme. Mutta jos olemme kieltäneet Jumalan ja hänen luomistyönsä ja kääntäneet selkämme Jumalalle, emmekä ole suostuneet vastaanottamaan Jeesuksen Kristuksen sovitustyötä, ei toimi syyllisyyden ja häpeän tunne ihmistä sielultaan ja mieleltään terveesti nöyremmäksi taikka lähimmäistään rakastavammaksi tekevänä tunnekokemuksena, omatunnon aihiona. Sillä jos meillä ei ole syvää pyhää armoa, anteeksiantoa ja vapautusta synneistämme, joksi kutsutaan noita kaikkia edellä mainittuja ihmisen ominaisuuksiamme ja yhdellä sanalla, niin ne jäävät meihin salatuiksi, peitellyiksi ja itseltämmekin pakoilluksi, teoiksi ja tiloiksi. Ja siitähän sielunvihollinen tykkää. Taitavalla manipuloinnillaan ja ihmisen mielen heikkoudessa ilman Jumalaa on tämäkin mahdollista. Sielunvihollinen kääntää meidän ajatuksemme ja mielemme siten, että katsemme todellisuudessa näkee valkean pimeytenä ja pimeyden valkeutena. Sen sijaan, että me kääntyisimme Jumalan kaikkivaltian puoleen, me taistelemme sitä vastaan ja etsimme hänelle kaikenlaisia korvikkeita milloin mistäkin.
Sielun vihollinen on saanut meidät ihmiset uskomaan, että ei ihminen tarvitse Jumalaa, ja sinäkö nyt alistuisit auktoriteetille, ajattelehan nyt miten tyhmä olisit ja heikko omassa voimassasi, oikea typerys. Sielun vihollinen tietää, miten pitää meissä yllä ylpeyttä ja uppiniskaisuutta ja osaa vetää oikeista naruista. Se syöttää meille tarinoitaan taitavasti ja käyttää hyväkseen kohtaamatonta syyllisyyttä ja häpeäämme, joka saattaneenkin alkuperältään olla juuri siitä lähtöisin, että olemme olleet tottelemattomia Jumalallemme ja kääntäneet hänelle selkämme. Sielun vihollinen tarjoaa meille mielenmaailmaa, jossa sen sijaan, että uskaltaisimme ja voisimme katsoa itseämme peittelemättä mitään edes viikunnan lehdillä, katsommekin muuta maailmaa ja muita ihmisiä, silloin kun olisi tarpeen katsoa itseemme. Jeesuksen Kristuksen sovitustyö on Jumalan armosta meille annettu ja tehty lahjana, äärimmäinen rakkauden osoitus ihmiskunnalle. Se vapauttaa meidät synnin taakastamme. Sillä silloin voimme olla peittelemättöminä ja häpeän ja syyllisyyden tunne raukeakin rakkaudessa ja armossa avaamaan valkean valheellisen viitan todellisen pimeyden päältä. Ja myös valheellinen pimeän viitta väistyy todellisen valkeuden päältä. Jumalan armosta me saamme nähdä itsemme ihmisinä niin hyvässä kuin pahassakin. Saatamme saada armosta lahjoina pieniä näkymiä siitä, pieniä hippuja sydämeemme, miltä näyttää ja tuntuu se maailma, jonka Jumala on luonut ja jossa me saamme elää Jumalan lapsina. Sielun vihollinen tietää, että Jeesuksessa, Kristuksessa ja hänen sovitustyönsä myötä meidän alkuperäinen syyllisyyden ja häpeän tunteemme siitä, että olemme kääntäneet Jumalalle selkämme, vapautuu meistä. Ja kun me käännymme Jumalan Jeesuksen Kristuksen puoleen, kadumme, pyydämme anteeksi ja saamme armon, ei sielun vihollisella ole enää mitään, millä manipuloisi meitä, ei kohtaamatonta syntiä, syyllisyyttä ja häpeää. Juuri siksi Jeesus Kristus ja sovitustyö, armo, anteeksianto ja rakkaus ovat sanassa Jeesus Kristus kirosana sielun viholliselle. Juuri siksi meille tarjoillaan maallisessa maailmassa kaikkea mahdollista, mikä saa meidät kieltämään Jeesuksen Kristuksen sovitustyön ja Jumalan luomistyön. Vain sen kautta sielun vihollisella on meihin otetta, että se on kiellettynä. Monasti kuulee käsityksiä, että uskossa olevat vain tekevät rikkeitä ja syntejä ja sitten pyytelevät anteeksi ja taas jatkuu sama meno. Tämäkin on tavallaan sielunvihollisen syöttämää tarinaa ihmismieleen, joka on sille otollinen. Silloinkin sielunvihollinen käyttää peiteltyä syyllisyyden ja häpeän tunteitamme manipulaationsa. Vain peiteltynä sitä voi käyttää manipulatiivisesti. Ja sielunvihollinen tekee kaikkensa, että häpeämme ja syyllisyytemme ei tulisi Jumalan kasvojen eteen, vaan olisi hänen käytettävissään, jotta voisi ohjailla meitä ja pitää meitä valtansa alla. Jokainen kuitenkin tuntee syvällä sisimmissään suuren kaipauksen armosta ja syntiensä anteeksi saamisesta. Armosta olla pieni ihminen, nähty ja rakastettu ja ojennettu oikeaa tietä kohti. Jokainen meistä haluaa olla rakastava ja myötätuntoinen ja hyvään pyrkivä ihminen sisimmissään. Ja kun ihminen vain sivusta seuraa toisten ihmisten uskonteitä ja sanomaa Jumalan armosta, olematta itse otollinen elävään uskoon, hän ohittaa oman sisimmissään olevan kaipauksen Jumalan armosta ja siitä syyllisyyden tunteesta ja häpeästä, joka hänellä on, niin kuin meillä kaikilla on, koska olemme kääntäneet Jumalalle selkämme. Ilman synnin tuntoa ja armoa on siis syyllisyytemme ja häpeämme sielun vihollisen ohjauksessa ja käytettävissä. Se käyttää häpeilemättä hyväkseen meidän kaipuutamme Jumalaan ja armoon, varsinkin jos emme tunnista ja tunnusta sitä itsessämme. Se kaipuu meissä alkaa muuntautua kateudeksi, ahneudeksi ja ylpeydeksi, kohtaamattomana ja saa meidät tuntemaan turvattomuutta ja osattomuutta, ja sielun vihollisen meihin syöttämät metkut ja ajatukset saavat sen, mitä eniten kaipaamme, näyttämään muissa typeryydeltä ja tyhmyydeltä, ja sillä ikään kuin uskossa oleva olisikin se manipuloitu uskomaan jotain, mikä ei ole totta, ja saatamme vähän ivallisesti surkutellenkin sanoa ja ajatella, että voi noita ulkopuoleltaan ohjailtua. Itse asiassa sielun vihollisen metkut ovat saaneet meille uskoteltua, että me itse olisimme kaikkea tuota, jota näemme esimerkiksi uskossa vaeltaan lähimmäisemme olevan, jos kääntyisimme Jumalan puoleen. Huomaatteko, miten taitavasti sielun vihollinen toimii? Se, mikä on
onkin sinussa ja minussa, on saatu mielessämme näyttämään siltä, ikään kuin se olisikin niissä toisissa, joita katsomme Jumalan kaipuisen ja armon kaipuin silmin. Sieluvihollinen saa meidät tuntemaan häpeää ja syyllisyyttä siitä, että jos uskoisimme Jumalaan ja Jeesuksen Kristukseen, olisimme vähän noloja tyyppejä ja meistä tulisi tyhmiä, tekopyhiä ja satuihin uskovia auktoriteettiuskovaisia. Sen sijaan näemmekin tuon, joka onkin meitä itseämme muissa. Eikö olekin taitavaa? Kaikki on käännetty ylös salaisin. Ei siis ainoastaan siellä, missä olemme, jo ehkä havahtuneet näkemään sielun vihollisen kättentöitä, vaan myös meissä jokaisessa itsessämme siihen asti, kunnes käännymme nöyrinä ja synnintuntoisina Jumalan ja Jeesuksen Kristuksen puoleen. Ja kun astumme sinne Jumalan kasvojen eteen, niin ei meistä pyhimyksiä tule, eikä kai tarkoituskaan ole tulla. Päinvastoin ehkäpä vain synnintuntoisia ja Jumalaa kunnioittavia. Ja silloin kun kunnioitamme ja rakastamme Jumalaa, alkaa sielun vihollisen ote raueta meistä. Eikä se, että kadumme ja pyydämme anteeksi vääriä ja pahoja tekojamme, sanojamme ja aikeita ja ajatuksiamme Jumalalta ja menemme sinne ristin juurelle, ei se meistä tee typeriä tai tekopyhiä tai vastuuttomia tai väärän auktoriteetin alla olijoita, vaan se vie meidät lähemmäs tervettä nöyryyttä, lähimmäisen rakkautta ja Jumalan armoa. Ja siinä Jumalan armollisen ja rakkaudellisen katseen alla me juurikin tulemme näkemään ja kokemaan pienuutemme, syntisyytemme ja virheemme ja erheemme, mutta rakkaudessa, anteeksiannossa ja armossa. Ja joka päivä, vaikka uskon teitä vaellammekin, niin tunnistamme ja tunnustamme heikkoutemme, virheemme, ylpeytemme, eli syntimme ja syntisyytemme yksinkertaisemmin ja kiteytettynä yhteen sanaan. Kun siis näyttäisi siltä, että uskossa vaeltava vain pyytelee anteeksi ja jatkaa sitten tekosiaan samalla tavalla, niin välttämättä kyse ei olekaan siitä, vaan elävän uskon tiellä vaeltava ihminen tietää, miten vajavainen hän on ihmisenä ja tietää, että Jumala koettelee meidän uskoamme ja antaa meille koettelemuksia, jotta meistä kasvaisi sellaisia Jumalan lapsia, joiksi hän meidät on luonut. Elävässä uskossa vaeltava tietää, että joka ikinen hetki ja päivä hän on altis tekemään syntiä ja valmis myös tekemään parannusta. Ja voi olla altis myös sielun vihollisen metkuille, vaikka sen ote meistä alkaakin hellittää, kun käännymme Jumalan puoleen. Hän tietää myös, että ihmisen ymmärrys ja käsityskyky ja viisaus kaikesta on hyvin vajavaista ja rajoittunutta monista eri syistä. Ehkä se, mikä näyttäytyy jollekulle tyhmyydeltä, auktoriteettiuskovaisuudelta, jopa tekopyhyydeltä ja virheiden toistolla löyhin vastuunotoin, saattaakin olla tervettä nöyryyttä ja tietoisuutta siitä, että meidän on joka päivä ja joka hetki astuttava sinne Jumalan kasvojen eteen ja pysyteltävä siellä. Ja että me teemme maallisen maailman ihmisinä virheitä loppuun asti. Se, että kadumme, pyydämme anteeksi Jumalalta, ei tarkoita sitä, etteikö tekomme, sanamme tai aikeemme ja ajatuksemme olisi olleet vääriä tai pahoja, tai ne hyviksi sitten muuttuisivat. Vaan me ihmisinä ja sieluina ja Jumalan lapsina saamme anteeksi sen armosta ja Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta, jotta meidän ei tarvitsisi piilotella enää syyllisyyttä ja häpeäämme, joita sielunvihollinen käyttää meihin otetta saadakseen ja mieltämme ohjatakseen. Ja yleensä elävän uskon polkua kulkeva tiedostaa, että meillä ihmisinä on joka päivä se alttius tehdä väärin ja joka päivä syy katua ja pyytää anteeksi jotain. Ja meille on joka päivä hyväksi tehdä parannusta ja pyrkiä kohti parannusta. Ja ehkäpä elävän uskon polkua kulkeva tietää ja tuntee ja vähintäänkin aavistaa sydämessään, että Jumala on kaikkivaltias, suurinta totuutta ja viisautta ja armoa ja rakkautta oleva, ja siksi haluaa antaa elämänsä ohjauksen ensisijaisesti hänelle, mieluummin kuin ajattelisi itse olevansa kaikkivaltias ja omalla voimallaan pärjäävä, ja mieluummin kuin vaeltaisi täysin sielun vihollisen vallan alla. Ja kun astumme Jumalan kasvojen eteen ja haluamme sydämestämme alkaa kulkemaan elävän uskon tietä, vaikka se onkin synnintuntoisuuden heräämistä ja koettelemustenkin polkua, ja vaikka se välillä saattaa tuntua kovin työläältä ja jopa pelottavalta, ja vaikka meidät välillä valtaa tunne, ettei meistä ole Jumalan lapsiksi, ja koemme takaiskuja, surua, menetystä, pelonhetkiä, epäonnistumisia ja teemme virheitä, jotka saa meidät häpeämään ja syyllisyytymme heräämään. Ja vaikka tunnistamme itsessämme ylpeyttä, kateutta, vihaa, pahansuopaisuutta ja ahneuttakin, niin Jumalan
ohjauksessa tuo kaikki ihmisyyden raadollisuuskin asettuu siten meihin, että se muovaa meistä askel askeleelta enemmän sen kaltaisia, joiksi Jumala on meidät tarkoittanut ja luonut. Ja eikä elävän uskon tiellä vaellus ole pelkkää koettelemusta, ja jos sitä onkin ja kun onkin, niin se turva, rakkaus ja armo, joka Jumala on ja jonka on meille antaa, se tuo niin syvän rauhan sydämeen ja luottamuksen Jumalan viisauteen, että kaikki oman syntisyyden kohtaamiset ja koettelumukset tulevat mahdollisiksi ihmisen kestää ja kasvaa niissä ja jopa tulla kiitolliseksi niistäkin. Ilman Jumalaa se ei ole ihmiselle mahdollista. Ja ilman tätä kaikkea mahdollisuutta ihminen olisi täysin vailla turvaa, Jumalan hylkäämänä ja sielun vihollisen kieputeltavana. Kun Jumala muovaa meitä, ei se tapahdu vain ajassa ja paikassa. Se ei ole vain aikajanallinen muutos viivalla. Se tapahtuu myös hengessä, ajattomuudessa, ja se ei ole itseään toistava jatkumo, jonka voisimme piirtää paperille. Se tapahtuu myös ajattomuudessa, syvyydessä ja hengessä, ja se näyttäytyy tässä ajallisessa maailmassa niine silmin, niine ymmärryksin, mikä on kokijan ja tulkitsijan sieluntila ja ymmärrys. Ja miten paljon Jumala katsoo sen olevan hyväksi itse kullekin ihmisenä ymmärtää. Jumalan armosta me uskon tielle saamme tulla vaeltamaan. Jumalan armosta tapahtuu kaikki, mikä on tapahtuakseen ja tarkoitettu tapahtuvaksi.